hallituksen uusista linjauksista. Mä olin hämmentynyt ja vihainen ja sit mä ajattelin, että jotain on tehtävä. No mä aloin tehdä sitten sitä adressia. Ja sitten muutaman mutkan kautta mä löysin nämä tässä takana seisovat tyypit, vain kaksi kättä. Ja sillä tiellä ollaan, sillä mullakin on vain kaksi kättä ja vaikka sydän ja pää haluais, niin kädet ei vaan pysty siihen, mitä nämä linjaukset vaatis. Nämä muutoksethan tois sen, että adressi nimittäin vastustaa siis nimenomaan ryhmäkokojen kasvamista. Ja siinä muuttui se, että kun tähän asti olisi voinut olla sitten 21 lasta maksimissaan, niin jatkossa se olisi 24. Ja sitten vielä subjektiivisen päivähoito-oikeuden, kuten linjattujen muutosten myötä, niin lapsia saattaisikin olla jopa 30. Ja ne on sellaisia muutoksia, mitkä vaikuttaa lasten hyvinvointiin, aiheuttaa lapsille oppimisvaikeuksia, keskittymisvaikeuksia, heikentää sosiaalisia taitoja. Ja niillä on sitä kautta hyvin pitkälle menevät vaikutukset lapsiin, lasten tulevaisuuteen, koko meidän tämän Suomen tulevaisuuteen. Sipilän hallitus haluaa tasapainottaa Suomen 6 vuoden tähtäimellä. Meillä vain kahdessa kädessä olisi tavoitteena, että meillä olisi tasapainoinen Suomi sitten, kun meidän lapset on aikuisia. Siksi mä oon kiitollinen siitä, että olette täällä ja mä toivon, että jatketaan tätä yhteistä vaikuttamista. Laittakaa nimi alle ja jatketaan. Kiitos mun puolestani. Moi kaikille! Mä oon Anni-Maija Blomqvist ja musta on niin mahtavaa, että olette kaikki täällä. Mä alan melkein itkeä, kun mä näen teidät kaikki. Me kaikki, jotka lasten kanssa työskennellään, me tiedetään, että meidän työ on todella tärkeää. Ja sen tietää myös jokainen vanhempi. Ei kukaan halua jättää lastaa päiväkotiin, johon ei voi luottaa. Ja me ollaan myös jokainen itse oltu joskus lapsia. Sen takia onkin niin käsittämätöntä, että voidaan tehdä tällaisia päätöksiä, jotka ottaa pois lapsilta ja estää meitä tekemästä työtä sillä lailla, että se voi tehdä hyvin. Myöskin kaikki tutkimus kertoo tätä samaa asiaa. Ja tämän takia meidän täytyy jokaisen yhdessä huutaa nyt ei. Ei! Kiitos. Mukavaa mielenosoitusta.